Niin. Tässä nyt ajattelin sitten tässä pitkästä aikaa tuota, niin tehdä tuonne pienen videon jonkun. Tuli semmoinen tarve. Niin, ajattelin tässä kun tuli tällainen meidän lehti tuli kotiin ja tässä on tuota niin laitettu vanhaan karjalan kielellä tuota isä meidän rukous, niin mä ajattelin lukea tämän sitten. Tämä on tämmönen. Tuotto meidän taiva hallinen, olga pyhänny sinun nimi, tulga sinun valledu, roikka sinun tahto kui taivahas mugai mual. Anna meille tänä päin meidän joka päiväinen leivy, prosti meille meidän vellat, kui myös prostimo nii löile, ket olla meille vellas. Älä vie meidy muani tukse, piästä meidy pahas. Sinun häi on valdu, väki da kunnivo, ilmasen iän, amin. Matteus 6:9-13. Tämä on mukavan huolosta, tai ehkä vähän mielenkiintoista tuo vanha Karjalan. Tuommoista. Joo, mutta tämmöistä nyt tällä kertaa tehtäisiin. Sen enempää sitten.